Kyllähän se niin on, että pienen vauvan kanssa on oltava koko ajan, että töissäkin on paljon sellaisia asioita tietenkin, missä on tosi tärkeää olla saatavilla ja välillä nämä kaksi asiaa on tapahtunut yhtä aikaa. Meillä perheet ja vanhemmuus on puheenaihe, mistä kyllä keskustellaan. Kysytään, että mites pikkunen voi jää. Se on oikeastaan tosi iso tärkeä asia. Vaikka toki on meillä koirakin, joka käy usein toimistolla, pusu. Ja kyllä pusustakin välillä kysellään. Mä sanoisin, että mun työssä mä itse ohjaan itseäni lähes täysin. Mulla on mahdollisuus rakentaa niitä välejä, jos tarvii vauvan kanssa mennä johonkin. Ja siihen suhtaudutaan hyvin. Isoin tuki oikeastaan on siinä, että ymmärretään erilaisia perhetilanteita ja ei edes tarvii miettiä, onko se hyväksyttävää, vaan että on vaan ok.